Hui saatana. Huomenta, muanantai, vähän ennen joulua. Terähommia tämmösiä. Asiakas lähestyi jännästi näissä samoissa merkeissä, mistä minäkin olen puhunut, että kun mullahan se liittyy tuohon omaan lumentyöntimeen vaan, mikä oli, kun se terä oli pystyssä, niin mitenkä paska se oli, kun se niin kuin työntää tietä pitkin sitä lunta, eikä se lähde yhtään niin kuin näin. Ja asiakas oli silloin semmoinen varmaan U-aura. Ja siellähän on monestakin syystä varmaan suora se terä, mutta kuulemma mahtuu olemaan taivutettukin. Ja kukaan ei ole ruvennut taivuttamaan. On kysely vaikka mistä, kun ihmiset pelkää, että tämä räjähtää silmille. Mutta minäkin olen huomannut jo, no milloinkohan minä tämmöisten kanssa tappelin, niin ihan pehmeätä raatoa, ihan tavan peltiä on tämä terärunko. Ja tämähän on kova palaterä, siis tänne on juotettu vaan kiinni tuommoiset puikot, jotka kestää ihan hirveästi. Tämä on siitä jännä terä, että tämä on umpi on niinku tuo etureuna, että se niinku hyhmeellä kasvaa paremmin, mutta tämähän nyt tekee sen, että jos se on pystyssä tälleen, niin se ei tiedä sitä karkeata jälkeäkään oikeastaan ennen kuin tämä kulluu semmoiseksi, että se on tämä kolot niin kuin sitten siellä näkyvissä. Mutta siis minulle tuli taivutettavaksi nämä. Ja minä yhden jo taivutin tätä eilen illalla. Ja tälleen näin. Nythän se tekee niin, että se tekee se hammastetun jälleen, vaikka tämä onkin tämmöinen sille. 25 astetta, mutta samalla taivu ikävästi myös niin kuin kaarelle näin päin. Tämä on hyvin yleistä, kun jotta tämmöistä paksua taivuttaa vähän, niin se menee kaarelle. Jos tätä pokkoisi niin kuin enemmän, niin sitten se ei olisi tuolle. Mutta tämähän saa rässissä painettua takaisin. Ja menee se pultillakki, mutta kyllä mä nyt aion oikeasti sen. Nämä on niitä 900-asia, kun nämä nyt on. Tämä just taipuu, mutta tuolla on yksi terä, mikä on niin kuin 1,20 m, niin minä en usko, että se taipuu. Se on niin rajoilla on tuo voima tuossa, että se on ihan just. Mulla on tässä tämmönen omatekoinen alaterä, missä taitaa olla 80 milliä tuo väli tuolla tuo sisäkulmiin väli. Voi kun olisi vielä enemmän, ja olisi, mutta kun tuo palakki, minkä piellä se on, niin se on 90, niin ei sinne pysy oikein. Pitäisi hirveän, tietysti no kyllä se vähän leveämpi voisi olla, mutta 100 lataakka on siinä alla, niin ei kun 120, niin. Mutta. Niin, särmäistä voisi sen verran puhua, että minä nyt olen luovuttanut sen ajatuksen, että minä löytäisin jostain paremman särmärin. Kyllähän minä nyt saan huomattavasti halvemmalla, vaikka maksaisi kuinka paljon tuommoiset terät, jos vaan niitä löytyy jostain. Ja Suomessa on yksi dealeri, mikä särmärinteriä hommoo, niin minä sille laitan mittoja ja kuvia. Nimenomaan ongelma on tämä yläterä, että löytyisi tähän kiinnityssysteemiin kääpä niin kuin senkin firman nettisivujen mallit, mitä siellä oli niitä yläterän juttuja, niin ei ollut tuommoisia. Kyllä ne lähelle on, mutta ei ne ole just tuommoisia. Ja missähän se nyt muassa se oli, kun ne tekee niitä, se niin kuin tilloo. Niin se on lähettänyt ne sinne, kun minä just tällä viikolla, ei kun viikonloppuna hötkylin sitä, ei kun perjantaina. Kun ei ole kuulunut mitään, että onko minun viesti edes mennyt perille. Mutta oli se mennyt, se on lähettänyt ne eteenpäin sinne valmistajalle. Mutta sieltä ei ole kuulunut kuulemaan mitään. Mutta kyllähän tällä särmärillä polkisi vaikka mitään, kun no tuo yläterä minä saan ratkaistua muullakin tavalla, mutta mieluiten ostaisi valmiin siihen. Mutta tuo alapalakki, niin siihen kun saisi semmoisen oikein jytäkän, että olisi niin kuin se isoin ura, niin olisi vaikka 10 senttinen. Niin kyllähän tuolla pokkailu, kyllä se 150 tonnia, niin ei se vähän ole. Ja oikeastaan, tietysti kyllähän se taas pitkänä pitää olla, mutta mun 4 metrin koneen niin ihan hyvin välttäisi 3 metrin terähti. Mutta ruvetaanpa kokeilemaan nämä nyt ensinnäkin taivuttua. Tämä nyt on valmiissa syvyydessä, että ei tarvitse kun laittaa tuohon ja polokasta. Pitää tuosta
tuosta kantista ehkä pikkusen niinku millimpiästä siitä, että se sopii oikeasti taipumaan. Tuo on keskikohta, niin vaan tuohon näin ylijääkkeen juttua kun pokko, niin pitää olla oikeasti ihan mielellään keskellä tuo. Tuo on 12 millistä tuo. Asiakas sanoi, että tämä on 10, mutta kyllä se on 12 tuo. Kertakielon päälle käytetään vielä. Se taipu kyllä. Hyvä kuin mikä. Kumma kun ei tuo konekaan aina 300 paaria ja joskus aikaisemmin on antanut 320. Että minnekä siitä on hävinnyt osa tehoa, en ymmärrä. Pikkusen pitää ottaa tänne päin, niin mahtuu tuohon kulumaan. No vieläkin se. Kun tämmöiseen reikiä porasin kerran jostakin syystä, niin tuntuu, että tämä on niinku pehmeämpää jopa kuin joku ihan oikeasti joku tavallinen, että ihan höttöraatoa. On se kumma se kova pala, että se joku tommonen 6 millin puikko tuolla. Eikä se niin pikkunen sinne niin hyvin sitten kestää. Tässä on lähdössä nämä asiakas tullaan kohta hakemaan. No tuo mennään romukoppaan tuo. Kun on hitsattu tuohon akseliin tuo kierrukka, niin ei sillä tiedä mitään oikeastaan. Kun tuolla rupeililla tekisi jotain. Joo. Tää on 1,25 vai 1,24 tämä. Kokeilenpas tätä. Turhapa se on melkein kokeilla. Nyt se keskikohta on tuossa reikiin välissä. Mut sitäkin vois kokeilla, että taivuttelisi niinku puolin ja toisin, niin se saatais niinku vipuvoimalla mennä vähän kerrassaan. Mutta jos tämä ei nyt taivu, niin jos ja kun se ei taivu, niin mä varmaan katkaisen tämän ja teen pätkistä. Taipu se vähän. Pienestä on kiinni. Onhan vielä tämä ruuvi tiukemmalla. Nyt se on ihan kiinni. Kohta läjähtää jo. Perkele. Tää menee jo eteenpäin. Ei kun pitää katsoa mittaria, että ei mene mihinkään älyttömiin. Ei se nouse yli 300. Höh. Aika lähellä on. Sitä kun ei tiedä, vaikka se on siitäkin kiinni, että särmäri joostaa niin paljon, että jos se ei yletä tuota, kun tuo syvyys on niinku määritelty tuolla. Uudestaan. En tiedä. Ei ihan riitä vielä. On se kyllä ihmeellistä. Raska. Yksi konsti mulla on mielessä kyllä, että jos panis joku pätkäraavan väliin, että poleksis näin sen. Jos ottais vaikka jaksoakin sitten. Kokkeilepa tämmösen. Tuo.
Heti. Tuolta sitten lisää. Wow, konstilla eikä millään muulla, niin. Tuo ei saatana. Tämä pian on enemmän. Sieltä ei riitä vielä. Nytpä ei painakaan keskelle. Hui saatana. Tämä vähän napsahti tuossa. Ja nyt se on liikko. Voi vittu. Tuolta ei oo liikkoa. Tuolta sopii. Keskeltä on liian vähän. Tämä mennään leikkimiseksi, mutta eipähän tuota tarvinnut katkaista tätä terveä. No sehän on justis, ihan kerran. Tuolta vähän. Oi miten helposti tai. Nämä molemmat kerralla. Jännä on miten tätä ihmeen vähän joustaa takaisin. Tosi jännä. Joo. Tuosta pikkusen. Mitenkä se esti? Ei se olekaan. Ei se ole liikaa. Se on ihan hyvä. Eikö tuosta? On. Eikö liian vähän on tuosta? Niin jäi sanomatta äsken, että asiakas oli tehnyt tälle, että oli rallekalla ajanut halki ja sitten taivuttanut ja hitsannut tuon kiinni. Sillä oli päässyt kokeilemaan, mutta sehän oli vääntynyt ihan käppyräksi sitten hitsatessa, niin kuin se tekeekin. Mutta on se varmaan se kirässillä sitten ojennut. Joo. Tää on niinku tässä. Tämä on kyllä enemmän taipunut kuin 25. No, tämä tästä. En muista, ei ole terämainos tämä muuten. En edes muista sitä firmaa, mikä tuopi tätä vektoria. Taisi olla Ruotsista.
Siellä jostain syystä Ruotsissa tekee tuota kulutusteräjuttuja ja kulutuslevyjä ihmeen paljon. Mutta suosittelen harkitsemaan, kun linkoo vaikka teriä laitetaan tai vaikka siihen alueaaraan, niin nämä on vähän kalliimmat, mutta minä en edes miettisi, että laittaako jottiin verkkoterät vai tämmöiset. Ei se niin iso se hinnan ero ole. Ja uuteen koneeseen varsinkin kun laittaa, kun se maksaa jo valmiiksi helvetisti, niin ei siinä paljon ennen tunnu, jos terät maksaa tonnin. Sillä on tommonen ura tuolla mihinkä se on juotettu kiinni tuo tikku. Mut se tästä terähommasta. Ei muuta kuin jatkoja. Heippa.